kiitos. Ja tosiaan hyvää iltapäivää munkin puolestani. Ja nyt sitten vielä päivän viimeisenä aiheena jaksetaan keskittyä äitiys- ja lastenneuvolatoiminnan yhdistelmätyön etuihin perheille. Ja tosiaan mun nimeni on Miia Tuominen, tulen Turusta, toimin Turun ammattikorkeakoulussa erityisasiantuntijana ja taustaltani olen terveydenhoitaja. Ja teen parhaillaan neuvolapalveluihin liittyvää väitöskirjan tutkimusta Turun yliopistossa, lääketieteellisessä tiedekunnassa ja Turun lapsi- ja nuorisotutkimuskeskuksessa. Ja tosiaan tänään tämä mun esitys perustuu tähän tekeillä olevaan väitöskirjatutkimukseeni, jossa siis me vertailtiin nyt ensimmäistä kertaa Suomessa kahta eri neuvolamallia, eli yhdistettyä äitiys- ja lastenneuvolaa ja erillisiä äitiys- ja lastenneuvoloita. Ja tässä ensin kerron teille hiukan taustaa siitä, että minkä takia haluttiin lähteä tutkimaan tätä aihetta. Ja tässä edellisessä puheenvuorossa tulikin hyvin esille se näkökulma, että hyvää kannattaa lähteä parantamaan. Ja oikeastaan tämä oli meillä myös siinä semmoinen kantava ajatus, että neuvolapalveluthan on sinänsä todella hyvä järjestelmä, mutta haluttiin vielä lähteä selvittämään, että mikä siellä on erityisen hyvää ja onko näissä malleissa keskenään eroa. Ja lyhyesti kerron, miten tutkittiin. Tänne ei ole tarkoitus olla teoreettinen puheenvuoro, enkä keskity niinkään siihen tutkimuksen tekemiseen. Ja tähän sai vahvistusta loistavasti tuossa kahvitunnilla, kun keskustelin parin mukavan terveydenhoitajan kanssa. Ja he sanoivat kiitoksina neuvolapäiville siitä, että aina kun on tänne tullut, niin on saanut siihen omaan työhönsä jotain konkreettista. Ja mä toivon, että tämä esitys myös voisi tuoda teille kaikille ihan sinne neuvola-arkeen jotain uutta pohtimista ja miettimisen aihetta. Ja sitten tosiaan lopuksi keskitytään näihin tuloksiin. Eli tässä esityksessä olen rajannut nyt tästä tutkimuksesta niihin tuloksiin, mitkä liittyy nimenomaan yhdistetyn neuvolahyötyihin perheelle. Ja ne muut tulokset jätetään nyt toistaiseksi rauhaan sitten. Eli lähdetään katsomaan, että onko tällä neuvolamallilla perheelle merkitystä. Mehän tiedetään, että neuvolatoiminta on Suomessa organisoitu hyvin vaihtelevasti, eli neuvoloita on erilaisia ja he teki työskentelette varsin erilaisissa työnkuvissa ja neuvoloissa. Ja tämä näkyy näissä selvityksissä, mitä ollaan valtakunnassa tehty. Ja tässä nyt pari viimeisintä, josta näkyy, että yhdistetty äitiys- ja lastenneuvola on tuolla 2007 valtakunnallisessa selvityksessä ollut noin 20% terveyskeskuksista. Mutta sen lisäksi siellä oli sekä yhdistettynä että erikseen järjestäviä terveyskeskuksia noin 40%. Eli se tilanne saattaa vaihdella jopa ihan saman terveyskeskuksen sisällä. Ja tämä sama vaihtelevuus näkyy vuonna 2012 tehdyssä selvityksessä, missä myös yhdistettyjä äitiyslastenneuvoloita oli noin 20%. Ja tilanne on ihan saman näköinen tuolla Varsinais-Suomessa, jossa meidän tutkimus tehtiin. Ja siellä meidän tutkimuksen osallistuneista äidistä ja isistä noin 25% oli yhdistetyn neuvolan asiakkaita. Eli tällä hetkellä näyttää siltä, että tämä yhdistetty neuvola on hiukan harvinaisempi malli toteuttaa nämä neuvolapalvelut. Mutta tästä tullaan saamaan nyt ajantasainen ja uusi tieto sitten ensi vuonna, kun Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tulee toteuttamaan uuden neuvolaselvityksen ja tämä asia tullaan sitten selvittämään osana sitä selvitystä. Ja neuvolaa on tutkittu paljon ja kuten tänäänkin on kuultu, niin neuvolassa tehdään hyvin erilaisia tutkimuksia. Monen eri tieteenalan kiinnostus kohdistuu sinne neuvolaan. Mutta se, mikä mun mielestä oli hyvin yllättävää ja on yllättävää, on se, että näitä eri neuvolamalleja ei ole aikaisemmin vertailtu. Eli meillä ei ole olemassa ollut tähän saakka tutkimusnäyttöä näiden eri neuvolamallien hyödyistä. Ja se, mitä tämä tarkoittaa neuvolan kehittämisen kannalta, on tietenkin se, että se aiheuttaa hiukan ongelmia, koska me ei voida tietää tutkitun tiedon valossa sitä, että mikä olisi se oikeasti se paras tapa järjestää nämä neuvolapalvelut, jotta ylipäätään neuvolatoiminnalle asetetut tavoitteet voitaisiin saavuttaa, ja toisaalta mikä tärkeintä, nämä meidän asiakkaat, perheet, olisi mahdollisimman tyytyväisiä
ja heidän kokemuksensa olisi mahdollisimman hyviä ja heidän olisi hyvä sinne neuvolaan tulla. Ja tämä oli se lähtökohta, miksi me siellä Turussa sitten haluttiin tätä lähteä selvittämään ja haluttiin saada näyttöä tähän asiaan, että kannattaako nämä palvelut tuottaa yhdistettynä vai erikseen ja onko sillä perheelle merkitystä. Ja mä uskon, että teistä varmaan aika moni on tätä myös joskus tykönään miettinyt. Että ainakin itse kun neuvolassa työskenteli, niin tämä oli ajatus, mikä monta kertaa tuli mieleen, että mitä merkitystä sillä on. Onko nämä palvelut yhdessä vai erikseen vai minkälaisessa neuvolassa vanhemmat asioivat. No joo, siellä yhdistelmän neuvolassahan meillä on tämmöinen hyvin erityinen piirre, eli tämä hoidon jatkuvuus. Ja neuvolaympäristössä se tarkoittaa sitä, että kuten tiedätte sieltä äitiysneuvolan ajasta ihan raskauden alkuviikoista aina sinne saakka, kunnes lapsi menee kouluun, niin sama terveydenhoitaja ihanteellisessa tapauksessa voi hoitaa samaa perhettä. Ja vielä parempi on, että jos tämä sama toteutuu myös neuvolalääkärin kohdalla. Ja tällainen hoidon palvelun ja sen asiakkaan välillä tapahtuva hoidon jatkuvuus on asia, mitä on paljon tutkittu. Ja me tiedetään se, että se on asiakkaalle monella tapaa hyvin hyödyllistä. Tiedetään, että se on yhteydessä asiakkaiden tyytyväisyyteen ja sen hoidon ja palvelun asiakaskeskeisyyteen, tehokkuuteen esimerkiksi. Ja sitten kun tätä asiaa on perusterveydenhuollossa selvitetty, on huomattu, että se on yhteydessä erikoissairaanhoidon palvelujen vähäisempään käyttöön. Ja nämä edut näyttäisi tulevan esille erityisesti niillä asiakasryhmillä, ketkä käyttää palveluja paljon ja kuormittaa sitä meidän palvelujärjestelmää paljon. Eli esimerkiksi ikääntyneet mielenterveyspotilaat, pitkäaikaissairaat ja pienten lasten perheet. Ja meillä oli myös sitten yhtenä syynä lähteä nimenomaan tätä aihetta tutkimaan se, että me haluttiin tietää, että no, toimiiko tämä hoidon jatkuvuus myös ja sen edut, tuleeko ne esille myös neuvolassa. Koska meillä on olemassa jo tämä luonnollinen asetelma siellä, että meillä on näitä yhdistelmäneuvoloita. Niin haluttiin lähteä tutkimaan myös tätä terveydenhoitaja- ja perheen välistä hoidon jatkuvuutta. Ja tässä sitten mun mielestä oikeastaan ihan yksi tärkeimpiä lähtökohtia, mihin tänä päivänä näissä edellisissä puheissa useat puhujat viittasivat ja tuli vahvistusta myös omalle ajattelulle siinä, että neuvolan kehittämisessä pitää kuunnella perheitä. Tässä näiden jatko-opintojen aikana on muutaman kerran kuitenkin törmännyt sellaisenkin ajatteluun ihan neuvolan henkilöstön osalta, että on tultu sanomaan, että eihän sun kannata näitä perheiltä kysyä, että eihän ne voi tietää sitä, että mikä olisi paras tapa järjestää nämä palvelut, että ei vanhemmille voi niin kuin sellaista vastuuta antaa, että ei ne tiedä, miten nämä kannattaa tuottaa, nämä neuvolapalvelut. No, mutta me oltiin kuitenkin eri mieltä ja haluttiin lähteä nimenomaan tätä asiakkaalta kysymään. Ei kysytty terveydenhoitajilta, lääkäriltä, päättäjiltä, vaan keskityttiin asiakkaisiin. Ja niin kuin ollaan kuultu, niin politiikkaohjelmat ja suositukset, ohjeet, jotka ohjaavat tänä päivänä neuvolatyötä, korostaa erityisesti asiakaslähtöisyyttä ja myös perheiden osallisuutta niiden omien palvelujensa kehittämiseen. Ja mun mielestä asiakaslähtöisyyttä ei voi olla ilman, jolle me ensin tiedetä, mitä nämä perheet kaipaa, miten ne kokee ne nykyiset palvelut ja mitä ne kenties tulevaisuudessa niitä odottaa. Ja sen takia mun mielestä meidän täytyy ja pitää uskaltaa esittää meidän asiakkaalle tämä kysymys, kuten mun tytär on tähän tauluun piirtänyt, että millaisen neuvolan sinä haluat. No sitten ihan lyhyesti, että miten me tätä asiaa sitten tutkittiin. Eli tutkimus toteutuu Turun lapsi- ja nuorisotutkimuskeskuksessa Turun yliopistosta ja tuolta nettisivuilta löydätte lisätietoa, jos haluatte käydä katsomassa lisää tästä tutkimuskeskuksen toiminnasta. Ja meidän tutkimus oli osa monitieteistä hyvän kasvun avaimet seurantatutkimusta. Ja tässä seurannassa on mukana noin 1800 varsinaissuomalaista perhettä. Ja näitä perheitä seurataan pitkä aika ihan sieltä alkuraskaudesta aina siihen saakka, kunnes tämä lapsi on nuori aikuinen. Ja tämä seurantatutkimuksen aineisto perustuu noin 10 000 naisen
kohorttiin sieltä Varsinais-Suomesta. Että aika mittava tutkimusaineisto meillä on siellä käytettävissä. No sitten tämä meidän neuvolatutkimus, jossa siis vertailtiin näitä kahta eri neuvolamallia, yhdistettyä ja erillistä äitiys- ja lastenneuvolaa. On osa tällaista kehittyvää neuvolatutkimusta ja siellä me haluttiin lähteä selvittämään kolmea eri asiaa. Ensinnäkin sitä, onko tämä neuvolamalli yhteydessä vanhempien neuvolapalvelukokemuksiin. Ja tätä asiaa kysyttiin vanhemmilta kyselytutkimuksena 4 kuukautta ja 18 kuukautta synnytyksen jälkeen. Ja tosiaan sekä isät että äidit näihin vastasi. Ja sen lisäksi selvitettiin vanhempien kokemusta omasta vanhemmuuden kyvykkyydestään, kun lapsi oli 18 kuukauden ikäinen. Ja näihin vastasi noin 1000 äitiä, noin 800 isää Varsinais-Suomesta. Ja sitten kolmantena mielenkiinnon kohteena meillä oli syntymärekisteritietoihin perustuen selvittää eri neuvolamalleissa asioineiden naisten äitiyshuollon palvelujen käyttöä, raskauden synnytyksen kulkua ja sitten vastasyntyneen terveyttä kuvaavia tulosmuuttujia. Ja tähän osallistui noin 2700 synnyttäjää Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiristä. Ja näitä heidän tulosmuuttujiensa tarkasteltiin sit, tai poimittiin sieltä syntymärekisteristä. No sitten lähdetään katsomaan, että oliko tästä yhdistelmäneuvolasta hyötyä perheillä ja jos oli, niin millaisia nämä erot sitten olivat. Ja tosiaan tässä haluan vielä painottaa, että nämä tulokset, mitä nyt esittelen, on vain osa tätä laajaa tutkimusta. Ja osa tämän päivän esityksen tuloksista on jo julkaistu. Lopussa näytän ne viitteet ja osa on vielä julkaisematonta tietoa, että olette siinä mielessä myös ensi-ilta yleisö tietyille osa-alueille näistä tuloksista tässä. No niin, eli ensinnäkin siellä yhdistelmäneuvolassa saatiin parempia kokemuksia palvelun sisällöstä. Ja tässä siis vanhemmat arvioivat äitiysneuvolapalvelun sisältöä 4 kuukautta synnytyksen jälkeen. Ja siellä näillä yhdistelmäneuvolaa käyttäneillä äideillä oli parempi kokemus äitiysneuvolapalvelusta kokonaisuutena, kun tarkasteltiin niitä kaikkia kysymyksiä, joihin he vastasivat. Ja sen lisäksi, kun katsottiin osa-alueittain niitä neuvolapalvelun eri ulottuvuuksia, niin he kokivat erityisasiantuntijoiden palveluista tiedottamisen parempana. Ja vastaavasti näillä yhdistelmäneuvolla käyttäneillä isillä oli parempi kokemus kahdesta osa-alueesta, eli vanhempien ryhmätoiminnasta, silloin kun käsiteltiin aiheet tupakointi ja päihteet, sekä neuvolan tuesta tupakointiin ja päihde- ja perheväkivaltaongelmiin liittyen. No sitten siellä yhdistelmäneuvolassa myös koettiin, että saatiin enemmän tiettyjä palveluja. Ja edelleen tämä oli äitiysneuvolapalvelut, mistä on nyt kyse, 4 kuukautta synnytyksen jälkeen he arvioivat. Ja siellä nämä yhdistelmäneuvolaa käyttäneet äidit kokivat saaneensa enemmän vertaistukea. Ja sen lisäksi he kokivat, että heillä oli parempi mahdollisuus valita taikka vaihtaa omaa terveydenhoitoa tarvittaessa. Ja sitten tämä kotikäyntiasia, mikä täällä korostuu. Eli he kokivat saaneensa enemmän kotikäyntejä sekä ennen synnytystä vauvan syntymän jälkeen, että vielä erityisissä perhe- ja parisuhdeasioissa. Ja myös isät jakoivat tämän saman kokemuksen, eli he olivat varmaan olleet sitten paikalla, kun terveydenhoitaja tuli kotiin vauvan syntymän jälkeen, koska he myös kokivat saaneensa enemmän kotikäyntejä sitten vauvan synnytyksen jälkeen. Eli sitten mennään tuonne neuvolapalveluarvioihin, kun lapsi oli 18 kuukauden ikäinen. Ja siellä molemmat vanhemmat sitten arvioi laajemmin niitä neuvolapalveluja, eli lastenneuvolapalvelut tuli tähän mukaan. Ja siellä yhdistelmäneuvolassa havaittiin parempia kokemuksia useista palvelueri osa-alueista. Ja edelleen siellä äidit arvioi paremmaksi kotikäynnin riittävyyden ja erityisasiantuntijoiden palvelujen riittävyyden.
Sitten tuli esille useita neuvolan tarjoamaan tukeen liittyviä asioita. Eli he kokivat paremmaksi yleisesti neuvolan tuen vanhemmuuteen ja vielä sitten lisäksi henkilökohtaisen tuen äidille ja isälle lastenneuvolassa. Ja neuvolan tuki terveysongelmissa ja tuki liikuntaan koettiin myös parempana siellä yhdistelmäneuvolassa. Ja sitten nämä isät myös edelleen arvioivat kotikäynnin riittävyyden paremmaksi ja neuvolan tuen terveysongelmissa. Eli näistä palveluarvioista voidaan tässä vetää semmoinen yhteenveto, että siellä korostui tosiaan paremmat arviot näistä kotikäynneistä ja neuvolan antamasta tuesta. Sitten tähän vielä lyhyesti viittaan tähän meidän neljännen osatutkimuksen tuloksiin, jossa me siis 18 kuukauden ikäisten lasten vanhemmilta selvitettiin heidän kokemustaan vanhemmuuden kyvykkyydestä. Eli tämä tarkoittaa sitä vanhemman käsitystä omasta kyvystään olla vanhempi ja pärjätä tietyissä vanhemmuuden tehtävissä. Ja tässä tarkasteltiin vanhemman kykyä leikkiä, opettaa, olla läsnä ja antaa emotionaalista tukea ja pitää kiinni rutiineista lapsen kanssa. Ja sen lisäksi vielä katsottiin sit näitä asioita niillä vanhemmilla, ketkä koki itsensä yksinäiseksi ja masentuneeksi. Ja tässä ei havaittu näiden neuvolamallien välillä mitään merkitsevää eroa tässä vanhemmuuden kyvykkyyden tunteessa, mutta sitten kun tarkasteltiin näitä masentuneita vanhempia, niin siellä huomattiin, että tämä vanhemman masennus heikensi vähemmän sitä vanhemmuuden kyvykkyyttä silloin, kun he olivat yhdistelmäneuvola-asiakkaita, sekä äidellä että isillä. Eli siellä saattaisi olla jonkinnäköinen merkitys sillä, että yhdistelmäneuvola ikään kuin pehmentää sitä masennuksen haitallista vaikutusta vanhemmuuteen. Ja sitten tähän loppuun vielä nopeasti lyhyt katsaus näihin syntymärekisteritutkimuksen tuloksiin. Eli siellä me katsottiin yhteensä 26 eri tulosmuuttujaa, jotka poimittiin sieltä syntymärekisteristä. Tarkasteltiin siis äitiyshuollon palvelujen käyttöä, raskautta, synnytystä ja vastasyntyneen terveyttä. Ja tässä kävi sitten niin, että näiden kahden neuvolamallin välillä ei ollut mitään eroa näissä tutkituissa muuttuissa. Eli äitiysneuvolakäynnin määrät esimerkiksi, äitiyspoliklinikkakäyntimäärät, raskaudenaikainen sairaalahoito, synnytystapa, synnytyskivun lievitys ja niin edelleen, näissä ei ollut eroa. Eli kumpikin neuvola näyttäytyi samanlaisena näiden syntymärekisteritietojen valossa. Ja tämähän tarkoittaa siis sitä tällain yleistettynä, että kumpikaan näistä neuvolamalleista ei näyttäisi kuormittavan sitä äitiyshuollon palvelujärjestelmää toinen toistaan poiketen. Ja toisaalta, mikä parasta, niin nämä molemmat neuvolamallit näyttäytyisi yhtä toimivana ja turvallisena tehokkaana sekä äidille että lapselle. Eli tästä näkökulmasta niin se on hyvä asia, että näillä malleilla ei ole eroa. No sitten tähän loppuun mä nyt toivon, että voisi antaa teille sitä kotiin mietittävää ja tähän pitkän päivän päätteeksi, että ainahan tutkimuksesta pitäisi jäädä sinne käytäntöön jotain hyötyä ja se on ollut meillä tässä vahvasti lähtökohtana ja erityisesti näin sote-uudistuksen alla tämä on hyvin ajankohtainen aihe miettiä, että miten nämä neuvolapalvelut kannattaa nyt järjestää. Ja tässä meidän tutkimuksen pääjohtopäätöksenä voidaan esittää se, että näiden vanhempien arvioiden ja kokemusten perusteella nyt näyttäisi siltä, että neuvolapalvelut kannattaa tuottaa yhdistelmäneuvolana. Ja se, mikä siellä yhdistelmäneuvolassa sitten on erityistä, niin sehän on se hoidon jatkuvuus. Se on se, mikä sen erottaa näistä muista neuvolamalleista. Se pitkäaikainen yhteistyösuhde terveydenhoitajan ja perheen välillä, parhaimmassa tapauksessa myös lääkärin välillä, on se, mikä siellä on hyvin erityistä ja mikä on myös, mitä maailmalla ei missään muualla tiettävästi ole. Se on oikein tämmöinen neuvolatyön kruununjalokivi, voisi näin sanoa. Ja me oltiin hyvin tyytyväisiä nyt siitä, että tämä meidän tutkimus antoi
lisävahvistusta ja tukea näille aikaisemmille tuloksille siitä, että hoidon jatkuvuus on asiakkaalle hyödyllistä ja se hyödyttää perheitä. Ja jos sitten kerran on näin, että näiden syntymärekisteritietojen valossa voidaan todeta, että nämä molemmat mallit on yhtä turvallisia, eikä ne rassaa tätä meidän järjestelmää kumpikaan toinen toistaan enemmän, niin eikö me silloin voida ajatella niin, että neuvolapalveluja kannattaa kehittää siihen suuntaan, mikä on vanhemmille kaikkein hyödyllisintä, mikä hyödyttää perheitä eniten ja missä vanhemmat kokevat saaneensa parasta palvelua. Niin sen takia johtopäätöksenä voidaan esittää, että tämän tutkimuksen perusteella voitaisiin suositella, että neuvolapalveluja kannattaa kehittää yhdistelmäneuvolana. No, mitäs tämä sitten voisi tarkoittaa ihan jokaisen terveydenhoitajan työssä, riippumatta siitä, millaisessa neuvolassa työskentelee tai miten se oma työ on organisoitu. Niin listasin tähän muutamia asioita, mihin varmasti kannattaa kiinnittää huomiota joka tapauksessa, mutta erityisesti silloin, jollei sitä hoidon jatkuvuutta siellä ole. Eli tämä molempien vanhempien terveysneuvonta ja kokonaisvaltainen tuki on hyvin tärkeä asia, ja minkä varmasti jokainen teistä allekirjoittaa. Ja erityisesti siinä vaiheessa, kun perhe siirtyy sieltä äitiysneuvolasta lastenneuvolaan ja tuttu terveydenhoitaja vaihtuu, niin tähän kannattaa kiinnittää huomiota. Ja sen lisäksi, kun tässä tuli esille nämä erot näissä kotikäyntien saatavuudessa ja tarjonnassa, niin kannattaa siihen kotikäyntien tarjontaan toki kiinnittää huomiota, mutta ehkä myös miettiä sitä, miten niitä tarjotaan. Ja sen lisäksi tämä vanhemman yksinäisyys oli mielenkiintoinen tämmöinen sivujuone, mikä tässä huomattiin. Eli sehän tiedetään, että koettu yksinäisyys haittaa vanhemmuutta, ja se tuli esille myös meidän tuloksissa. Ja tiedetään myös se, että vanhemman yksinäisyys voi ennakoida masennusta, eli edeltää masennusta. Niin sen takia kannattaa kiinnittää siellä jo äitiysneuvolan aikana huomiota yksinäisiin vanhempiin ja kysyä sitä, onko sulla ketään kaveria, kellä sä voit jutella ja selvittää tätä asiaa. Jos selvästi havaitaan se yksinäisyys, niin siihen kannattaa tarjota sitten tukea ja apua mahdollisimman varhain, ennen kuin näitä hankalampia ongelmia kenties ilmaantuu. Ja lisäksi ihan lyhyesti muutama huomioitavaa. Ainahan tutkimuksen tuloksia tarkastellessa pitää olla kriittinen ja miettiä myös, että mitä olisi kenties voitu tehdä toisin. Tässä haluan vain sen huomauttaa, että tämä oli varsinaissuomalainen tutkimus, vaikka otos oli varsin hyvä. Niin silti mun mielestä tästä asiasta tarvitaan ehdottomasti valtakunnallista selvitystä tulevaisuudessa. Ja lisäksi tähän meidän tutkimukseen osallistuneiden vanhempien näkökulma neuvolapalveluihin on jo hiukan vanhahko vuosilta 2008-2011, joten paljon kehitystä on toki tämän jälkeen tapahtunut siellä neuvolassa. Ja mikä tärkeintä, tulevaisuudessa tarvitaan tähän myös henkilöstön näkökulmaa. Asiakkaan näkökulma on tärkeä, mutta se ei yksinään riitä. Eli tuli selvittää tätä myös, että miten eri neuvolamallit vaikuttaa terveydenhoitajan ja lääkärin työhön. Ja myös se, että kumpi näistä malleista on taloudellisesti se kaikkein toimivin ja järkevin vaihtoehto. Ja tässä lopussa, jos haluatte tutustua tarkemmin tämän meidän tutkimuksen tuloksiin, niin on noin kaksi artikkeliviitettä, mitkä löytyy netistä ihan vapaasti ladattavissa englanninkielisenä tosin. Ja sen lisäksi voitte olla toki mielellään minun yhteydessä, jos haluatte lisäkeskustella tai kysellä. Kaksi artikkelia on julkaistu prosessissa ja niitä ei vielä sitten julkisesti ole luettavissa. Mutta toistaiseksi voin niistä kyllä kertoa sitten ihan, jos haluatte ottaa yhteyttä. Siitä löytyy nuo yhteystiedot. Kiitos tässä kohti. Kiitos tosi paljon, Miia, tästä mielenkiintoisesta tutkimuksesta. Mä tiedän, että kello alkaa olla pykälässä, mutta jos ollaan tarkkoja, niin kuin ollaan, niin 2 minuuttia aikaa, jos on teillä mielen päällä kysymyksiä tai kommentteja. Vielä tässä vaiheessa on tuolla.
Mäkisen Sanna tuolta Varsinais-Suomesta Kyrön neuvolasta. Sellaista kysellen, että onko kukaan tutkinut sellaista, kun meillä ainakin tehdään jonkun verran yhdistelmää lastenneuvola kouluterveydenhuolto. Sieltähän kanssa tulee pitkä jatkumo lasten kanssa. Tässä meidän tutkimuksessa ei toistaiseksi ole vielä tutkittu, mutta koska, kuten sanoin, että tämä seurantatutkimus jatkuu sinne saakka, että lapset on nuoria aikuisia, niin meillä on aikomus jatkaa tätä. Et ehkä sitten tulevaisuudessa toivottavasti voin kertoa siitäkin. Joo, kiitos. Jäädään odottamaan näitä muita tuloksia ja sun artikkeleiden valmistumista. Mutta nyt meillä on ollut varsin täyteläinen päivä ja aika ainutkertainen. Me on saatu kahta ensikäden tietoa Miialta ja ministeriltä saatiin näitä sote-rahoitustietoja. Huomenna päivät jatkuvat aamulla klo 9 ja sitä ennen nauttikaa vielä aurinkoisesta illasta ja syksyn väreistä. Kiitos.